sanelu, pitkät sanat eli yhdyssanat. Ota paperi ja kynä. Kuuntele sanat ja kirjoita ne. Videossa on 16 sanaa. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Pienen tauon jälkeen näet vastaukset. Mansikkahillo. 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 Kerrostalo. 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 Kauppakeskus. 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 Matkalaukku. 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 Mansikkahillo. Kerrostalo. Kauppakeskus. Matkalaukku. Suklaakakku. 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 Joulutonttu. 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 Lumisade. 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 Talvitakki. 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 Suklaakakku. Joulutonttu. Lumisade. Talvitakki. Tuulimylly. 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 Bussipysäkki. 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 Karkkipussi. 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 Kultakaivos. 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 Tuulimylly. Bussipysäkki. Karkkipussi. Kultakaivos. Kilpikonna. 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 Kyykäärme. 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 Sarvikuono. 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 Meritähti.
Meritähti. Meritähti. Kilpikonna. Kyykäärme. Sarvikuono. Meritähti. Toivottavasti sanelu meni hyvin. Katso muitakin videoita ja harjoittele lisää. Opiskelun iloa.